Woohoo! Yes! Loistavaa! Hyvää iltapäivää kaikille. Täällä on ihanat YleX:n toimittajat ja ihanat radiokuulijat. Nyt lähtee live stand-upia radiosta. Tätä on tehty. On tätä varmaan joskus tehty, mutta tämä on itinä. Tämä on hienoa. En pitäisi nähdä tämä tilanne. Nämä on täällä ihan hiestä märkänä istunut. Tuntina odottanut, kun mun piti tulla, mutta mä olin vähän myöhässä. Hyvä. Mun nimi on Sami Hedberg. Hei kaikille. Hei. Joo, tämä on hienoa. Joo. Onko teillä hyvä kesä kaikilla? Kesä on aina mukava, se menee niin nopeasti ja nyt on taas syksy ja kaikki on koettanut laihduttaa. Täällä on kaikki ihanan kokoisia ihmisiä. Kenelläkään ei ole tämmöinen, niin kuin kaikki katsoo. Tuossa on ihan niin naisten ilmeet silleen, niin, muutkin on laihtunut. mulla on tämmöinen ihana, tämä on tässä keskivartalossa. Joka kesä alkaa uudestaan laihduttaminen. Onko kukaan laihduttanut? Ei täällä tarvitse. Se on niin hieno juttu. Ei tarvi, mulla on radiossa. Niin, nimenomaan. Näki sitten nämä viimeiset. Oi jumala, ei sitten minkä näköistä porukkaa. Oot parempi, että ootte täällä radiossa. No ei kai. No niin. Mut mä aina laihdutan. Mulla on joka kesä sama juttu. Joka kerta. Mä aina tuun siihen tulokseen, että läskillä on vapaus valita, mihin se tulee. Tässäkin olisi 190 senttiä tilaa valita. Tulisi ihan mihin vaan. Ei, tähän vatsan seudulle. Kyllä, toinen on tänne kolmoiselle vaalle. Kyllä. Se on ihanaa. Mä oon käynyt spinningissä, tiedättekö lajin. Joo, spinning on hieno laji. Isoja saleja, 20 läskiä polkee siellä paikoilla. Kukaan ei liiku mihinkään. Siellä pyörillä poljetaan paikoilla. Sitten siellä edessä on ohjaaja, joka tietää siitä lajista kaiken. Kyllä. Hänellä on rosoprosenttia ollenkaan. Ei, koko vartalot rikoit ja takatukka poni hänellä. Se ohjaistaa läskejä polkemaan polkupyörää. Eikö hieno laji, tähän miehen minä luotan. Sillä on semmoinen mitrilpuku päällä, se ei mistään kohdasta hengitä. Ihan innoissa opastaa muita polkemaan pyörää teknomusiikin tahdissa. Loistava. Ihan onnessaan silleen. Tulee. Jaksaa. Polkee, tulee. Jaksaa. Ei vittu, välttämättä jaksa. Ihan oikeesti. Voisi joskus olla rehellinen se mies. Puolessa välissä tuntia se, okei, nyt poikkeaa takarivin läski, lopeta, sä kuolet ihan just. Ja kyllä, se on ihan totta. Sinne pitää mennä. Suosittelen miehille, kannattaa mennä. Kyllä. Ja spinning kengät pitää olla. Kyllä, niillä pystyy paremmin polkemaan. Ne jää niihin polkimiin kiinni. Joo, kyllä on hyvä. Spinning kengät. Mä kokeilin, mä olin 4,5 tuntia siellä salilla. Ei lähtenyt irti. Ohjaaja tunti vaihtui, minä pysyin siellä. Enkä vahingossakaan pyytänyt apua, koska on suomalainen. Ja tunnin jälkeen, jos on tullut hikeä, niin pyörä pitää pyyhkiä. Kyllä, painosanalla jos. Tämä 116 kiloa pistää pyörän päälle poppimaan tunniksi, että semmoista saimaata ei ole näkynyt. Se ruostui se pyörä oikeastaan. Kyllä, joo, tunnin jälkeen siinä, tai siinä luki ennen tuntia siinä pyörässä, luki spinning bike, lopputunnista spikke. Mä suosittelen, että se on hyvä. Nuoret tytöt siellä, naiset, pyyhki pienellä servetillä, tossa on vähän hikeä ja tossa on vähän hikeä ja tuolla penkissäkin on vähän hikeä. Otetaan vaistaikin hiki tosta pienellä servetillä. Voi tonnekin meni hikeä, kato tossakin. Lattiallakin on vähän hikeä, pieniä tippoja. Nyt mulla oli kerheri siinä. Se on ihan hyvä. Suosittelen miehille, menkää YleX:n miehetkin, kannattaa mennä. Jumaliste, Ile sinne, eikö sä nyt käytkin sen, mä oon joka tunnilla nähnyt sen siellä. Mut menkää takarivi. Woo! Se on hienoa. 20 naista polkee edessä paikoillaan. 40 pakaraa, kyllä. Se on hienoa. Vaikka te polette siellä takarivissä paikoillaan, niin puolessa välissä tunti alkaa tuntua siltä, että minä saavutan noita. Se on loistava juttu. Tähän loppuu vielä, nyt kun ollaan radiossa, niin pakko tehdä radio, koska radiossa on se hieno aina, että aina kun kuuntelen itse radiota autossa, kuuntelen myös YleX:ää ja hienoa ja sinne mitään. Mutta aina kesällä tulee näitä kesäbiisejä. Mä en tiedä, oliko nyt mitään semmoista kesähittibiisiä, joka soi todella kauan, koko ajan, niin kauan, kaikki päättää radiossa, tätä soitaan nyt, niin kauan, että kaikki ottaa päähän. Kyllä se vielä ei mahtuu tähän näin, 3 kertaa minuun, siis sama biisi, ei pystyy, kyllä se mahtuu siitä. Aina soitetaan, pari vuotta, 3 vuotta sitten tuli tämä todella ärsyttävä biisi, muistaa, että soi koko ajan, ihan koko ajan silleen. Tytöt tykkää. Eikö hieno?
Ei mitään pahaa, siis artistille kaikki kunnia, mutta ei saa soittaa liikaa sun koko ajan. Ihan sama mikä kanava haet kanavaselle. No voi helppi. On vielä kesä jäljellä. Ei saa. Hei hei, mikä mulla on? No niin, siitä. Slata kurima karushnia trara, karushnia drogashnia, radvira kurushnia drogashnia, radio Sputnika. Kyllä, sienet ovat tärkeitä ihmisiä. Siitä ei pääse mihinkään. Minäkin olen täällä metsässä jo aika kauan. Katsopas Tatti ja Vahvera vierekkäin. Mikä oiva pariskunta. Kyllä. Myös isoisäni valeli minut Werther's Original Karkin. Darusnjat drugarusnjat drö. Eikö tuo sama biisi äsken? Oliko se, Ile, on se sitä mieltä, että oli ihan sama biisi äsken? Laitettiin vahingossa. Kaksi eri biisiä, samaan aikaan se. Ja seuraavaksi Kimi Räikkösen uusi mainos. Kurkkupastillit. Kokeile, nämä on tosi hyviä. Kiitoksia paljon, mä olin Sami Hepperi. Kiitos.